Morjes, täällä ollaan Syllin viikoittaisessa aamukoulussa koko toimisto koolla keskustelemassa viikon tärkeimmistä asioista, niin hallituksen kokoukseen menevistä kuin muistakin. Ja täällä tosiaan aamupalan ja kahvin merkeissä ehditään vähän keskustella yhdessä pidempäänkin asioista ja selvitellä yhteisiä kantoja, miten edetään missäkin. Tosiaan tärkeimpiä viikon tapahtumia ainakin mun mielestä. Ehditään kaikki olla yhdessä, ei kenelläkään ei ole mikään hätä mihinkään ja voidaan oikeasti pohdiskella ja pureskella asioita. Mitäs muuta? Suvi Eriksson valmistelee tuolla lausuntoa taustalla. Just tällä hetkellä menossa workshoppi kansainvälisistä opiskelijoista, kansainvälisistä projektista. Aiheet vaihtelee viikon ja vuoden ajan mukaan, mutta meininki on aina rautasta.